kaapelointi onteloon. Aluksi meidän pitää tietää, missä suunnassa ne ontelot on, eli tämän suuntaisesti. Nyt mä piirrän tästä valaisimelta tuohon kevyessä väliseinässä olevaan jakorasiaan kaapeloinnin onteloa pitki. Mennään ensin tänne layout-valikkoon, valitaan täältä piirrä johdotusta. Katsotaan, että meidän viivan tyyppi on ensin moniviiva, järjestelmä automaattinen. Korko laitetaan menemään tuolla katon kautta. Eli mulla tässä tapauksessa mä valitsen tuolta muu ja laitan tähän 2650. Sitten mä katson, että johtotyyppi on oikein, eli valaisimille 3x1,5 tässä. Ei putkia, eli siellä menee nyt pelkkä kaapeli tässä tapauksessa onteloa pitki. Sitten mä lähden tästä hiiren vasemmalla piirtää. Tarvittaessa tässä voi painaa tabulaattoria, jos täällä on tämmöinen viisteytys. Me halutaan, että se menee tästä suoraan tuohon seinäpinnan lähelle, eli painetaan tuossa vasenta. Ja nyt kesken piirron vaihdetaan johtotyyppi kaarevaksi. Piirretään tämä loppumatka tästä tämmöisellä kaarella tuohon rasiaan vasenta ja sitten lopulta eskiä. Nyt tämä pitää vaihtaa tästä pistekatkoksi. Painetaan vasenta, mennään tuonne aloituskohtaan. Täältä pystyy vaihtamaan tuon viivatyypin pistekatkoksi. Painetaan eskiä. Lisätään vielä tähän tarkentava teksti, että se on ontelossa. Painetaan vasenta oikeeta. Lisää esiintymälle tietoja kuvaan. Vaikka tuosta kaapelin kohdalta löydetään tuolta huomautusteksti. Tuplaklikataan. Kirjoitetaan tähän näitä ont. Piste. Ja sitten voidaan tästä laittaa OK. Laitetaan tämä tähän aika keskelle. Tuossa kohtaa vasenta. Sitten painetaan vasenta sen päällä. Ja vasenta tämän keltaisen päällä. Sitten hiiren oikeeta. Kierrä. Ja nyt vasenta. Eskiä. Nyt siinä lukee, että on. Tätä voi tarvittaessa vielä tästä siirtää, eli vasenta. Sitten tämän päällä vasenta ja siirretään vähän lähemmäs vasenta ja eski. Tällä tavalla me ollaan merkattu, että tämä osuus menee seinälle asti ontelossa ja sitten uppona loppumatkana.